Lukutaitokoordinaattori Vili Beaton ja punainen fillari ovat tuttu näky malavilaisissa jaokylissä. 10 kylässä on käynnissä lukutaito-ohjelman pilottiluokat. Kokemusten pohjalta oppimateriaaleja ja opetusta kehitetään myös muille kielille. Kyllä, pyöräilen kylästä toiseen lukutaitoryhmien välillä. Ennen lukutaitoryhmien alkua Vili neuvotteli kyläpäälliköiden kanssa ryhmien aloittamisesta, koska kyläpäälliköt päättävät kylänsä asioista. Olin onnellinen, kun kuulin tulevasta lukutaitoryhmästä. Monet oppilaat eivät osanneet aiemmin lukea ja kirjoittaa. Luokan myötä ihmisten silmät ovat avautuneet ja he ovat alkaneet oppia. Lukutaito tuo helpotusta elämään, ja jos aikoo tehdä bisnestä, pitää osata myös laskea. Suurin osa kyläläisistä on lukutaidottomia, joten koko kylä hyötyy lukutaito-opetuksesta. Ansaitsen elantoni viljelemällä toisten pelloilla. Aina minulla ei ole työtä. En ole koskaan käynyt koulua. Asun yksin 6 lapseni kanssa. Mieheni jätti minut viime vuonna. Hän meni naimisiin toisen naisen kanssa naapurikylässä. Olen jo oppinut lukemaan ja kirjoittamaan. Olemme oppineet erilaisia kirjaimia ja sanojen yhdistämistä. Osaan jo kirjoittaa oman nimeni. Kaikkein vaikeinta on oppia pitämään kynää kädessä ja kirjoittaa sillä. Mutta ajan myötä sekin helpottuu. Edistyminen on ollut huimaa 2,5 kuukaudessa. Nyt oppilaat osaavat kirjoittaa nimensä, seuraavaksi he oppivat lukemaan lyhyitä kertomuksia ja sen jälkeen kirjoittavat itse kertomuksia. Kaikki tämä on ollut meille ihmeellistä. Näillä naisilla on mahdollisuus oppia. He käyvät ensimmäistä kertaa elämässään koulua. Työni on opettajien rohkaisua. He eivät ole yksin. Jos heillä on ongelmia tai kysymyksiä, he voivat kysyä minulta. Myös opiskelijat tietävät, että vierailen luokissa rohkaisemassa heitä. Teemme tätä yhdessä. Lukutaidottomana tunsin itseni sokeaksi. Lukutaitoiset halveksivat minua, katsoivat alaspäin. Koen, että opiskeluni myötä heidän asenteensa ovat muuttuneet minua kohtaan. En tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta nyt olen onnellinen opiskelusta. Minulla on suunnitelma. Kun olen oppinut kunnolla lukemaan ja kirjoittamaan, aloitan pienen bisneksen. Toivon, että lapseni kävisivät koulunsa. Sitä todella toivon. Kun opetat ihmisen lukemaan, annat hänelle kyvyn oppia, saada jotakin itselleen. Tämä taito pysyy hänessä, se tulee osaksi häntä. Sitä ei mikään eikä kukaan voi ottaa häneltä pois. Ei edes painostuksella.